Turonen. Ei muuta kuin kunnon tarjoulua maalille. Tulee! Pohjapallo pudottaa! Pukki! Ja Taylor! Yksin alla Suomelle! Maalintekijänä Robert Taylor! Osaa nyt lukea tämän syötön ja Callum Robinson, mutta Lukas Radetski, hämähäkki on taas elementissään. Vielä kun olisi liimannut, niin olisi kyllä sopinut täydellisesti. Ivanov, pitkä on vauhti. Ivanov, Radetski torjuu! Ja Suomi pitää nolla pelistä kiinni! Ketsuppipullo on nyt auki. Sofiassa tämän kalenterivuoden ensimmäinen maali. Ja katsokaa tätä herkullista Robin Loodin syöttöä. Ja pukki laukoo. Ja siellä ihmettelee Danny Ward, kun yli 12 tunnin nollapeliputki Walesillä menee poikki. Sisoko. Oi, vedettävällä. Nyt tulee Force. Ei muuta kuin maalia kohden Force. Ja Suomen johtoon! Herranen aika sentään! Debytantti Markus Fors käyttää hyväkseen Musa Sissokon täydellisen nukahduksen! Ranska 0, Suomi 1, ensimmäinen Suomen paikka! Ja sensaatiovainen alku Markus Forsin avajoukkueuralle. Uudestaan tulee Suomi. Maalintekijä Fors vierelee kaukolle, kauko, jalat käyvät. Lyö jarrut päälle, levittää laitaa, siellä on Valakari. Niin on myös vierellä Niskanen, Valakari. Anna palaa, lauko! 2-0! Oi onni, onni! Onni Valakari 2-0! Mitä ihmettä Stade Francella tapahtuu? Jensen. Niskaselle, Niskanen boksin sisällä, tänään jo kertaalleen lähellä maaliteko! Ja sieltä tulee Ilmari Niskasen uran toisessa maaottelussa hänen avausmaalinsa! Niskanen näyttää, että kun pääsee omaan rooliin, hyökkäävään rooliin, niin homma toimii. Oli jo lähellä heti toisen jakson alkua ja nyt tulee Niskaselta. Karuselli käyntiin, Rolls Royce tulee jälleen, sen jälkeen puolen vaihto Uroselle. Suomi joutuu vetäytymään, että James pääsee nopeutta hyödyntämään. Harry Wilson, Glenn Kamara, ja taas pelaa kyllä Kamara mainiosti. Wilson jää keräilemään rojujaan. Kamara, ja tässä nähdään jälleen Glenn Kamaran rohkeutta pallon kanssa. Se on todella ihailtavaa. Sparvää löytää Glenn Kamara, joka tuntuu olevan joka puolella. Fredrik Jensen hakee oikea jalkaa vapaaksi. Tulee Despodovin voimia, niin tulee myös Par. Hieno katko, kaiken lisäksi syöttö omille. Kamara laittaa kikkaa kehiin. Kamara tulee ja kotiyleisö, suomalaisyleisö on autiossa. Kamara syöttää pukille.
9 maaottelua, 1 maali